Tervehdysarvon pelikansa, se on Merkur jolla Ilmoitellaan sellaista asiaa, että nyt lauantaina 23. päivä tammikuuta tullaan pitämään kauhu stream, eli ilta, jolloin pelät Pelätään. No siis joo, pelätään, mutta pelataan pelkkää kauhua. Halloweennina aloiteltiin tuo Until Dawn, joten mä ajattelin, että sitä voisi pitkästä pitkästä aikaa jatkaa, koska se vaikutti helvetin hyvältä, mikä sitten on vaan pikkasen unohtunut. Ja ennen Until done, niin sellaista pientä, pientä pintahikeä täytyy saada totta kai kauhusta, kauhusta tota noin niin, <coughs> esille, joten mä ajattelin, että me voitaisiin pikkasen kääntää veistä haavassa, työntää vähän syvemmällä ja viiltää pikkasen auki enempi ja pelailla tuo ah aina niin ihana PT jälleen kerran läpi. Kertalleen se vedettiin läpi sellaisen julkaisuaikoihin ja multa tuo vielä löytyy pleikkarin kokoelmasta, joten, joten se on vähän sellaista NS-harvinaista herkkua, joten tota noin, niin vetästään se nyt sitten läpi. Vanhojen aikojen kunniaksi ja muistellaan, että ai että, tällainen jumalteos sieltä olisi voinut tulla. Mutta tosiaan lauantaina 23. päivä ensimmäistä ja kello 17.00 avauttia rallaan, niin voitaisiin ruveta aloittelemaan alkuun PT, joko läpi assi, tai jonkin verran ja sen jälkeen sitten Until Dawn. Ja tutti turvallinen twitch.tv kautta Merkuri ei muuta kuin tervetuloa mukaan kiljumaan ja pelkäämään ja toivottavasti myös viihtymään. Nähdään siellä.